Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen Israelin asioiden pariin Issa-studioon. Ja Mika Aaltola, ulkopoliittisen instituutin johtaja, tervetuloa. Kiitoksia. Ennen kuin mennään varsinaisiin asioihin, niin olet siis ulkopoliittisen instituutin johtaja. Mikä on tämän ulkopoliittisen instituutin asema noin niin kuin yhteiskunnallisesti? Se on perustettu tai siirretty aikoinaan eduskunnan yhteyteen. Eli se toimii eduskunnan sateenvarjon alla, mutta se on riippumaton tutkimuslaitos. Eli meillä on oma hallitus, joka on korkein päättävä elin, eli eduskunta ei päätä meidän asioista, mutta totta kai iso osa rahoituksesta tulee eduskunnalta. Ja se aikoinaan luotiin, että pienessä maassa, jossa ulkopolitiikka on aina vähän sensitiivinen juttu, niin laitetaan instituutti turvallisimpaan mahdolliseen paikkaan ja koettiin, että eduskunnan yhteydessä toimiminen on se turvallisen mahdollinen paikka. Eli sillä poliittisella painostuksella ja muulla ei olisi niin isoa roolia, eli se tutkimuksen vapaus saa siellä niin kuin oman jalustalla olevan asemansa. Ja ihan viisaita päätöksiä silloin aikoinaan itsenäisyyden juhlavuonna 2007 tehtiin, kun vielä poutasää vallitsi, niin ajateltiin, että tällainen instituutti olisi hyvä luoda. Hyvä näin. Oli teille illalla toisella kanavalla keskustelemassa Ukrainasta. Tänään keskustelemme Israelista ja Lähi-idästä. Minkälainen rooli tai ulottuvuus Lähi-idän tutkimuksella on teidän instituutissa? No kyllä meillä on valitettavasti tietysti. Suomi on pieni maa ja Suomessa on sitten pieniä tutkimuslaitoksia. Eli jos verrataan muihin Pohjoismaihin, niin vasta viime vuosina UPI on kasvanut tavallaan sille tasolle, että meillä on myös niitä tutkijoita, jotka pystyy keskittymään Lähi-itään. Meillä on Turkkiin keskittynyt tutkija, meillä on Lähi-itä-ekspertti. Ja sitten tietysti niin kuin itse katselen sitä asiaa tavallaan sit isosta kuvasta käsin, eli vuosikymmenen kokemus tavallaan, miten Yhdysvallat, Kiina, Venäjä suhtautuu Lähi-idän siihen sakkilautaan ja miten se Lähi-idän lauta liittyy sitten niihin muihin siirtoihin muualla, eli asiat aina liittyy toisiinsa. Aivan. Ja oma spesialiteetti tavallaan on sen ymmärtäminen, miten ne liittyy toisiinsa. Aivan. Menemme kohta tuolle shakkilaudalle siirtelemään tai katselemaan, ketkä siellä siirtoja tekevät, mutta katsotaan seuraavaksi eilen illalla keskiviikkona nauhoitettu Suomen Israelin suurlähettilään Nina Nordströmin haastattelu. Suomen Israelin Tel Avivin suurlähettiläs Nina Nordström, kiitos, että otit aikaa ja tulit tähän Israel-studion haastatteluun. Kiitos kutsusta. Niin, tulit valituksi ja sinut lähetettiin Suomen suurlähettiläksi Tel Aviviin viime syksynä joitakin viikkoja ennen lokakuun 7. päivää ennen Hamasin hyökkäystä. Tuo sinun suurlähettiläskausi taisi alkaa hieman erilaisissa tunnelmissa kuin ajattelit. Minkälainen se aloitus ja hyökkäyksen jälkeiset ajat siellä ovat olleet? Kiitos kysymästä. Totta on, että se oli poikkeuksellinen alku. Onneksi ei käy usein niin, että kun vaihtaa virkapaikkaa, niin heti siellä alkaa sota. Aloitin 5 viikkoa ennen Hamasin 7.10. hyökkäyksiä ja se oli todella sellainen nopean oppimisen paikka, että siinä piti hyvin nopeasti ottaa haltuun uusi asemapaikka ja sen poliittiset realiteetit ja yrittää ymmärtää, mitä oli tapahtumassa. Aivan. No pikkuhiljaa varmasti se alkoi auetakin tai aika nopeasti. Jos ymmärsin oikein, kävit hyvin pian siellä hyökkäyksen jälkeen sitten siellä Gazan rajalla noilla kibbutseilla, joihin oli hyökätty. Minkälainen se näkymä olisi? Pitää paikkansa. Kävin ja muut kollegani suurlähetystöstä ovat myöskin käyneet. Ainakin 2 eri kibbutzilla, Sderotin kaupungissa, Nova musiikkifestivaalialueella, jossa paljon nuoria kuoli silloin 7. päivä 10. ja monia otettiin panttivangiksi.
Lohduttomia näkyjä hän ne tietysti olivat ja hyvin traagisia. Näimme ihmisten poltettuja koteja ja paikkoja, joista heidät oli, tai ihmisiä oli siepattu. Ja varsinkin nuorten ihmisten kotien näkeminen ja se nuorten musiikkifestivaalin paikan näkeminen oli tietysti hyvin koskettavaa ja inhimillisesti ajateltuna hyvin, hyvin niin kuin hankalaa. Aivan. No kuitenkin tuo konflikti jatkui tai oikeastaan se tietysti käynnistyi todenteolla Israelin sitten aloittaessa tuo vastaiskun muutamaa viikkoa myöhemmin, mutta ilmeisesti Hamasin kyky on ollut nimenomaan ampua raketteja Israelin hyvin vahva ja hyvin pitkään sitten tässä konfliktin aikana. Kuinka pitkään näitä raketteja on Israelin tullut? Niitä tuli viimeisimpiä, jotka muistan huomanneeni vielä ihan tuossa pari-kolme viikkoa sitten, mutta ne oli todella viimeisimpiä. Sitä varsinaista rakettiiskuaikaa kesti noin 3 kuukautta, 7.10. tuonne johonkin uuden vuoden tienoille. Ja raketteja tuli sellaiset 14-15 tuhatta ja ne oli tietysti sellaisia, jotka myöskin huomattiin meidän suurlähetystön jokapäiväisessä työssä. Miten se näkyi siellä? Oli sireenejä, erilaisia siis hälytyksiä, piti mennä turvaan, turvahuoneisiin, pommisuojiin tai maantien varrella suojaan. Se näkyi hyvin vahvasti ihmisten elämässä. Ja tietysti lapset eivät olleet koulussa pitkiin aikoihin ja monilta ihmisiltä loppui työt ja niin poispäin. Eli kyllä se niin kuin hyvin vahvasti tuntui israelilaisessa yhteiskunnassa ja edelleen tuntuu siltä osin, että työpaikkoja on menetetty ja vaikuttaa talouteen, että ollaan sotatilanteessa. Aivan. Tuo Hamasin jatkuvat rakettihyökkäykset, ne eivät ole juurikaan saaneet palstatilaa täällä suomalaisissa medioissa. Mutta mennään eteenpäin tässä lyhyessä keskustelussa. Suomi tukee kahden valtion mallia. Israel ja palestiinalaisten välisen yhteiselon ratkaisuna. Miltä se kahden valtion malli näyttää siellä Israelissa, kun olet paikallisten hallituksen edustajien ja viranomaisten kanssa keskustellut? Onko sille tulevaisuutta nyt vai myöhemmin vai josko koskaan? Totta, että Suomi tukee kahden valtion mallia. Halutaan nähdä sekä israelilainen valtio että palestiinalaisten valtio ja pitää toivoa, että sellainen tulevaisuudessa tulee olemaan mahdollinen. Arabit tulevat pysymään tällä alueella, israelilaiset, juutalaiset tulevat pysymään tällä alueella ja yhteiselon täytyy tulevaisuudessakin olla mahdollista. Kaukana se varmasti kuitenkin on. Realismia on varmasti se, että ymmärtää, että suuret muutokset ja parannukset eivät tapahdu aivan yön yli. 7.10. Hamasin iskut iskivät juuri niihin, jotka eniten siellä kibbutseilla uskoivat ruohonjuuritason rauhantyöhön. Ja se sai kolauksen. Uskoisin, että menee tovi ennen kuin luottamus on palautunut ja tästä kauheasta sodasta ollaan palauduttu puolin ja toisin niin, että jos jossakin vaiheessa rauhantyö on taas mahdollista. Me nauhoitamme tätä keskiviikkoiltana, eli edellisenä iltana, kun nyt katsotte tätä ohjelmaa katsojina. Ja 1.4. Israel teki Damaskokseen Iranin suurlähetystön alueelle hyvin rajoitetun, tarkan, voimakkaan iskun, jossa se eliminoi muutamia iranilaisia korkeita upseereita, joita Israel tiedustelullaan oli saanut tietää, että he ovat mukana operaatioissa, joita sekä Hamas että Hizbollah on toteuttanut Israelin suuntaan. Nyt siellä Israelissa pelätään Iranin kostoiskua, jota maan johto on
on vannonut, minkälaista huolta, minkälaista varautumista, minkälaista jännitettä se siellä teillä on aiheuttanut ja aiheuttaa tällä hetkellä? Jännitettä todellakin on. Ilman muuta on jännitettä ilmassa ja huolta siitä, tuleeko pohjoisessa eli Israelin ja Libanonin rajan yhteydessä Israelin ja Hezbollahin välillä. Tuleeko siellä tapahtumaan käynnissä olevan sodan eskaloitumista, pahentumista? Ja nyt täytyy toivoa, että tietysti, että näin ei käy. Pitää toivoa, että se logiikka, se ajatus, jota usein on esitetty, että ei olisi kenenkään kummankaan osapuolen intressissä eskaloida tätä tilannetta, että se pitää paikkansa. Että molemmin puolin nähdään, että hävittävää on enemmän kuin voitettavaa. Toivotaan näin. Samalla Israelilla tietysti minulle kerrotaan, että on suuri huoli siitä, että ne ihmiset Israelin puolella rajaa, jotka eivät ole päässeet koteihinsa pitkään aikaan, että pääsisivät palaamaan niihin ja töihin. Eli huoli on aito myöskin meillä, jotka katsomme tätä sivusta. Aivan. Suurlähettiläs Nina Nordström Tel Avivista, kiitos tästä haastattelusta ja me jatkamme täältä studiosta. Kiitos. Näin me jatkamme. Mika Aaltola, mitä tuosta suurlähettilään haastattelusta haluaisit nostaa esiin? No kyllä varmasti siellä, kun paikan päällä on ja paljon tapahtuu, niin se avaa sitä konfliktia ja sen ymmärrystä niin kuin paljon konkreettisemmin kuin sen katseleminen niin kuin kaukaa, vähän kuin satelliittikuvasta. Tuo huoli konfliktin eskalaatiosta, eli siitä, että laajeneeko se konflikti. Se on juuri näin, että siinä varmasti Iranin se iso peli on ollut aina se, että se hallitsee sitä Lähi-idän tilannetta omalta kannaltaan ruokkimalla terroristista toimintaa, poikkirajallista terroristista toimintaa, Hamasia ja Hezbollah, ja sillä on omat näppinsä sitten eri puolilla Lähi-itää tuolla Jemenin suunnalla. Se on se väline, mitä he yleensä käyttävät, ja tuossa suurlähettiläs aivan oikein totesi, että Iranin uskonnollisen johtajan uhkaus iskeä takaisin, niin ehkä todennäköisimmin tapahtuu tavallaan juuri sitä välinettä käyttäen, mitä Iran on aikaisemminkin tehnyt, eli se Libanonin rajan ylitse tai sitten Syyrian puolelta tapahtuva ohjusisku. Jotainhan tavallaan Iranin täytyy tehdä. Semmoinen suora Iranin isku Israeliin, niin se olisi tietysti pelottavin skenaario. Se johtaisi sitten nopeasti koko alueen kattavaan konfliktiin, koska Israel iskisi sitten takaisin Iraniin. Semmoista pienen tai matalamman tason konfliktin juuriahan siellä aina on ollut, että kyllähän siellä on isketty Iran näiden terrorististen järjestöjen kautta ja sitten Israel on iskenyt Iraniin silloin tällöin yrittää hidastaa sitä ydinaseohjelmaa, mikä Iranilla on ollut vuosia. Jos tuo tilanne eskaloituisi Iranin ja Israelin välillä, niin mitkä nuo kyvykkyydet ja voimasuhteet todennäköisesti olisivat? No siis sotahan on aina ennustamaton, eli sehän on opittu vaikkapa tuolta Venäjän sodasta Ukrainassa. Eli Venäjä ei ollutkaan ylivoimainen. Niin, strategiakirjat lentää roskakoriin ensimmäisessä taistelukosketuksessa. Ja mikä on keskeistä tietysti on se poliittinen tahtotila ja yhtenäisyys. Se ylläpitää taisteluita ja auttaa sitä menestystä niissä. Ja kyllä se Israelissa tällä hetkellä on melko korkea se tahtotila tavallaan seurata niitä polkuja, jotka johti siihen terroristiseen murhahimoiseen iskuun Israelissa. Niitä seurataan aktiivisesti Gazassa. Uhreista välittämättä seurataan vähän niin kuin Münchenin turvallisuus. Münchenin olympialaisissa käytiin kaikki ne iskijät lävitse. Eli siinä mennään sitä ruokaketjua tavallaan ylöspäin. Ja kyllä siellä sitten on Iranilla, myös Venäjällä näppinsä pelissä siinä, että miten se murhahimoinen isku Israelia kohtaan tapahtuu. Eli tavallaan tämä polun seuraaminen ylöspäin, koska se ei liity ainoastaan Gazaan, vaan se liittyy siihen alueelliseen jännitteeseen.
niin siinä on tavallaan ne Israelin sodan laajentamisen siemenet. Eli Israel ottaa nyt tämän Gazan asian ensin ja sitten katsoo, mitä se etenee niiden toisten asioiden kanssa suhteessa Hizbollahin, suhteessa Iraniin. Suhteessa Venäjähän on jo tapahtunut liikahduksia, eli Israelin tuki Ukrainalle nyt on tavattoman paljon selkeämpää, eli se Venäjä-suhde on heikentynyt huomattavasti, Israelin ja Venäjän välinen suhde. Eli miten tämä tapahtuu, ja sitten miten Iran kykenee työntämään ja sotkemaan sitä, minkä se tietää olevan tulossa. Aivan. Otetaan toinen alueen peluri tähän keskusteluun mukaan. Qatar, joka on ollut tässä viime aikoina otsikoissa ja uutisissa jonkinlaisessa välittäjän roolissa, mutta sen identiteettihän on ollut ja se rooli vahvasti Hamasin tukija, kannattaja. Se on antanut turvapaikan Hamasin johdolle jo vuosien ajan. Se tukee Hamasia taloudellisesti. Pelaako Qatar nyt kaksilla korteilla vai pyrkiikö se johonkin uudenlaiseen asemointiin oman roolinsa kohdalla? Se on mielenkiintoinen. Se on niin sanottu aidalla istuva valtio, joka tavallaan ei valitse puolta ja sitä kautta pyrkii hyötymään siitä. Mutta eikö se jo valinnut puolensa, koska se on ollut Hamasin? Siinä suhteessa se on, mutta sitten sillä on omat suhteensa Yhdysvaltoihin. Qatarilla on myös mielenkiintoinen suhde tuonne Venäjälle. Eli se on pyrkinyt olemaan siis tällaisessa tilanteessa, jossa sen ei tarvitse suoraan valita. Mutta olet siinä oikeassa, että Hamasin johto oli maassa ja he ovat rahoittaneet sitä. Israelissa tiedetään tämä tavattoman hyvin ja Qatar tietää Israelin tietävän sen hyvin. Eli kyllä sen Qatarin täytyy aika lailla nyt miettiä, että miten tästä niin kuin pystytään eteenpäin uimaan kuivin jaloin. Jotkut mediat ovat uutisoineet siihen suuntaan, että yksi vaatimus tässä keskusteluissa, näissä salaisissa keskusteluissa, jota on käyty Israelin, Yhdysvaltojen, Egyptin ja Qatarin välillä, olisi se, että Qatar ei enää tarjoaisi turvapaikkaa näille. Se varmasti on näin ja Qatar tietää itsekin, että, ja varmasti myös Hamasin johto tietää, että se maa polttelee jalkojen alla. Eli kyllä Israelin tähtäimessä varmasti on Hamasin johto kokonaisuudessaan. Kysymys on vaan sitten ajoituksesta. Ja tietysti tämä panttivankitilanne on sellainen, josta sitten neuvotellaan. Eli heidän henkensä on hyvin tärkeä Israelille. Ja toisaalta sitten Hamasin johto tietää, että tavallaan se on se pelimerkki, mitä he voivat pelata tässä tilanteessa. Eli kyllä toi monimutkainen on. Ja miten se tulee purkautumaan? Se tulee purkautumaan tavallaan neuvotteluiden kautta, Gazassa olevien taisteluiden kautta, mutta sitten siihen liittyy aina odottamattomia asioita. Mikään ei suju tavallaan pelikirjan mukaan. Ja nähtäväksi nyt jää esimerkiksi Iranin reaktiot tähän tilanteeseen. Panttivangit on äärettömän tärkeä asia tällä hetkellä ja sitten tietenkin tuo humanitaarinen tilanne, siinä Egypti on hyvin tärkeässä roolissa. Hehän kontrolloivat Gazan eteläistä rajaa, eli eihän Gaza ole Israelin piirittämä, vaan Egyptillä on hyvin tärkeä rooli siinä. Ja Egyptin suhde Hamasiin on ollut aina vähän ongelmainen. Ei heistä pidetä Egyptissä ja heitä pelätään vähän niin kuin Siinain epävakauttavana tekijänä. Mutta toisaalta sitten Hamasin kanssa ollaan oltu jonkunlaisissa välilöissä, kun he pitävät järjestystä Gazassa, mutta nythän siellä ei järjestystä enää ole, jotenka sekin suhde on muuttunut paljon siitä, mitä se aikaisemmin oli. Ja sitten pitää muistaa, että siellä on myös tämä arabimaiden ja Iranin, Persian välinen konflikti, joka on siis hyvin syvä. Ja se on niin kuin, usein puhutaan Lähi-idän konfliktista, puhutaan niin kuin tästä Palestina-Israel-akselista, mutta siellä on niin kuin toinen konflikti, jonka ymmärrys niin kuin auttaa avaamaan sitä, minkä takia esimerkiksi Saudi-Arabian suhde siihen, mitä tapahtuu Gazassa, ei välttämättä ole niin suoraviivainen asia, koska Iran on siinä mukana ja se Saudien-Iranin konflikti on siellä hyvin historiallisesti syvä konflikti. Aivan, aivan. No, miten nyt näet
tuon Suomen valtiollinen linjahan tässä Israel-Palestiina-konfliktissa on ollut ja on edelleen yleiseurooppalainen EU:n hyväksymä kahden valtion malli. Onko sillä minkälaisia toteutumismahdollisuuksia? Niin, se on hyvä aikomus ja usein puhutaan tiekartasta ja siitä on puhuttu 90-luvulta lähtien. Tuntuu vaan, että se on yhä kauempana ja usein Machiavellia kannattaa lukea ja hänhän sanoi, että tie helvettiin on kivetty hyvillä aikomuksilla. Eli mikä on realismia, siihen kannattaisi niinku keskittyä tällä hetkellä, että ne utopia-ratkaisut, niin ne saattaa jopa sekoittaa sitä tilannetta nytten, että kunhan saataisiin jonkunlainen järjestys syntymään. Mikä se realistinen ratkaisu voisi olla nyt lähitulevaisuudessa? Realistinen ratkaisu on se, että ei ole ideaalia ratkaisua, että se kahden valtion malli on ideaali ratkaisu ja kuulostaa siis tavattoman helpolta ja melkein geometriselta, mutta sitten kun siitä on pyritty siitä pääsemään sopuun, niin ne monimutkaisuudet, ne yksityiskohdissa olevat monimutkaisuudet avautuu, pakolaisten palaamisoikeus, sitähän Israel ei missään tilanteessa tuu hyväksymään, koska muuttaisi sitten Israelin valtion luonnetta, sitten miten Gaza ja länsiranta kytketään toisiinsa, Jerusalemin tilanne, siirtokunnat. Eli siellä se kuulostaa siis sieltä, että no maa läntti, jaetaan se kahtia, mutta usein tuollaiset asiat johtaa sitten niihin seuraaviin konflikteihin. Ja kyllä se niin on, että tällainen syvä konflikti, jossa kuolee paljon ihmisiä, niin kylläpä se yhden sukupolven usein ottaa ennen kuin niistä päästään yli. Tämä kahden valtion malli on yleensä kiinnitetty niin kuin ennen 1967 kesäkuuta rajoihin. Onko se realismia miltään osin? Joo, no kyllähän se malli on siitä kehittynyt sitten, että ne viimeisimmät kartat, mitä on läpikäyty ja joista melkein on päästy sopimukseen, niin on ollut vähän erinäköisiä. Mutta kyllä siellä painaa paljon, erityisesti tuo Jerusalem on tietysti hyvin tärkeä. Suomenkin lähetystöhän on Tel Avivissä. Ja siihen liittyy nyt historiallisia syitä, minkä takia näin on. Yhdysvaltojen lähetystö on periaatteessa siirretty Jerusalemiin. Eli sen Israelin valtion vakaus on tietysti Israelille tavattoman tärkeää. Heille se turvallisuus on semmoinen asia, joka on olemuksellinen ja se koki ison kolauksen niissä Hamasin terroristisissa hyökkäyksissä. Ja sitten usein Hamas ja palestinalaiset on vedonnut siihen oikeudenmukaisuuteen, eli miten heitä kohdellaan. Aivan. Mutta jos otetaan tästä oikeudenmukaisuudesta kiinni, mistä luulet, että johtuu se, että kahden aiemman pääministerin Ehud Olmertin ja Ehud Barakin tarjouksethan palestinalaisille olivat enemmän kuin prinsessa ja puoli valtakuntaa, eli tuntuu aivan niin kuin käsittämättömältä ne rajanvedot, jossa 96% länsirannasta ja Itä-Jerusalem olisi luovutettu ja Arafat sanoi, että no thank you. Joo, se on periaatteellisia. Kriisillähän usein on monta moottoria, jotka niin kuin ylläpitää sitä, että se on jopa joidenkin intressissä, että se konflikti tavallaan jatkuu ja sitä kannattaa aina miettiä, että ketä ne pelurit sitten on, joiden intressissä on se, että se konflikti jatkuu. Hamas on niin esimerkiksi tämän kaltainen, eli Hamas selkeästi ajaa sitä yhden valtion mallia, jossa ei ole sitten niin kuin Israelia sillä From alalla. The river to the sea. Niin, ja tavallaan sen valta perustuu siis sille mytologialle, jota he viljelevät. Ja siinä on yksi tämmöinen konfliktin moottori. Ja sitten tietysti länsirannalla, jossa Fatah on vallassa, heillä on pikkusen erilainen ajattelumaailma. Ja suhde Israelin on erilainen, mutta siinä on kaksi kilpailevaa järjestöä, jotka sitten kilpailee siitä, mikä on palestiinalaisten näkökulma, alueella asuvia arabian näkökulma tähän asiaan. Ainakin presidentinvaaleissa Suomea profiloitiin kovasti rauhanvälityksen mahtimaana. Voisiko Suomella olla roolia Israelin ja Gazan palestiinalaisten Lähi-idän konfliktissa?
No se on tietysti aina kimuranttikysymys, että itse näkisin niin, että asiat, jotka välittömästi liittyy Suomeen, niin Suomen kannattaa olla niissä hyvin aktiivinen. Mitä pidemmälle kartalla mennään, niin sitä vähemmän tavallaan meillä on intressiä olla niissä mukana. Mutta toisaalta sitten meillä saattaa olla siis tavallaan se ylellisyys, että me voimme tavallaan juuri siellä toimia. Jos me katsotaan Norjaa, joka on ollut aktiivinen rauhanvälityksen saralla NATO-maana, niin Norjahan toimii usein siellä, missä niin kuin lännen intressit on tärkeitä. Eli se tavallaan toimii siinä niin kuin apurina, eli välittää rauhaa tilanteessa, jossa se on lännen kannalta järkevää, NATOn kannalta että järkevää ja Yhdysvaltojen kannalta järkevää. Mutta kyllä tuo tilanne, kyllä ne niin kuin sodan siemenet siellä nyt itää ja yleensä asioita kannattaa ratkaista, kun on kypsiä ratkaistavaksi. Ja nyt kestää jonkun aikaa ennen kuin ne on kypsiä ratkaistavaksi. Voi olla tietysti episodeja, jolloin puhutaan tulitauosta ja pitempiaikainen tulitauko saattaa niin kuin tulla voimaan. Mutta usein ne episodit sitten on vaan etiäisiä sille seuraavalle siirtojen sarjalle, kun kootaan niitä voimia, joita tarvitaan sitten siihen väkivallan jatkamiseen. Mika Haaltola, ulkopoliittisen instituutin johtaja. Aikamme on täynnä vaikka keskustelua ja mielenkiintoisia kysymyksiä, mitä tässä olisi ollut. Hyvät katsojat, kiitos jälleen mukanaolosta Issa-studiossa. Ja seuraavan kerran taas ensi viikon torstaina 20:00. Tervetuloa mukaan. Hei hei!